No niin, laitetaan TV:stä ääne pois, kun kattelin urheilu-uutiset. Ja uutiset tossa oli, että ei siinä uutisissakaan mitään ollut. Ja tässä vähän piirtelin paperille. Tosta repäsin ton huonosti, mutta se jatkuu vielä. Onko se repäysty tuolta paperi, niin se jatkuu toi paperi. Toi paperi jatkuu tossa kohdassa. Niin kun jatkuu vielä. Mä taitoin sen, kun mä repäsin, niin tällaista mä olen piirtänyt tässä. Eilen tätä aloittelin. Mä en tätä vielä näyttänyt kellekään, niin tästä vähän jatkanut tällaista piirreskelyä tässä, tämmöistä. Mä en tiedä, onko tää joku labyrintti vai miltä tää näyttää. Tossa se vähän sotkentu, kun toi. Nää kynät on niin ollut niin perseestä, että ei meinannut. Välillä tulee, kynästä tulee hyvin mustetta, mutta sitten välillä se takkuaa ja tökkii, kun ei tuu tästä. Adanasakäämästä ei tuu mustetta millään, vaikka kuinka tällä piirtäisi, niin ei se anna mitään. Koitin tätä toisenlaista kynää, musta tällaista niin kuin, ei ihan, niin kuin, ihan sinistä kynää, vaan tämmöistä tummempaa väriä yritin tähän piirtää. Sain aika hyvin tehtyä tämän. Kyllä tässä menee jonkun aikaa, kun tällaisen yhden A4 pienen mustan tällaisen ruutupaperin tekee kokonaan, ihan kokonaan, niin kyllä sen aikaa saa kulumaan, mutta tällaistakin tekee. Niin saa kyllä kulumaan aikaa hyvin. Tällaista iltaa on mennyt, tossa pelasin hetki sitten CS. Pelit luisti aika hyvin ja se oli spotteja vastassa, niin potit oli mukana. Sain aika hyvin tapettua niitäkin ja muitakin, että meni aika mukavasti siinä. Ja joo, mä en ota sitten näihin kantaa ollenkaan, niin laitetaan terveisiä, en tiedä sitten tällaisille henkilöille kuin Ebola, Lada ja Keimo. Niin tällaisille henkilöille terveisiä, en ota kantaa näihin terveysasioihin. Näin, ja eli ilta on mennyt mukavasti, ja se tulee toi Jussi Kaala tänään. Moneltahan se nyt piti alkaa se Jussi Kaala. Katsotaan tosta infotiedosta, että tuleeko sitä täältä vielä. Onko se Jussi Kaala mennyt jo, vai koska sen piti, tai onko se, mun mielestä onko se mennyt, mun mielestä se kai, ai kotikatsomassa tulee, että kerron sinulle kaiken, mä oon mistakseni nähnyt sen, eli, vai onko se Jussi Kaala mun mielestä sitten mennyt jo, mun mielestä onko se on sitten, ei kun 19.30 tulee Jussi Kaala, puoli kahdeksan ja loppuu 22.00, eli 10:00 loppuu Jussi Kaala kolmoselta, tuleehan se sieltä. Sitten tulee 10 minuuttia, niin voisi ton Jussi Kaalan tosta. Sitten tossa tulee toi neloselta tulee, 9:00 alkaa toi ton Bruce Willisin ja L. Samuel Jacksonin elokuva kun Unbreakable, eli särkymätön. Tulee sieltä, tarkistetaan tässä siinä, joo, Unbreakable, Bruce Willis esittää thrillerin pääosaa, David Tunimia, joka on tuhoisen junaonnettomuuden ainoa mysteerisesti elon jäänyt muukalainen, tai tommonen, että sitten siinä on toi L. Samuel Jacksonkin höystää siinä sitten omaa juttuansa siinä, niin se tulee sitten tossa ihan 9:00 ja ei tässä sen kummempaa, meitsi lähtee suihkuun ja juon kahvia tässä ja tälläin tää menee tää ja sitten illalla vielä 10:00 voisi jatkaa vähän sitten eteenpäin tästä. Far Cry 3 sitten jatkaa 10 jälkeen sitten eteenpäin, että tuommoista, niin ei siinä sen kummempaa. Eli näihin kuvia tunnelmiin täältä, tähän mukavaa lumista viikkoa kaikille.